No niin, mikä voi mennä pieleen? Näettekö tämä hieman masentuneen naaman tässä? Ennen kuin mennään tämän videon aiheeseen, pitää kertoa, että miten meille kävi, kun sorsajahti edellisellä videolla, että nyt on sorsajahti valmistautuminen, avauspäivä tulossa, jokaisen metsämiehen unelmapäivä, sorsajahdin avaus, hyvin tärkeä päivä, kyllä. No, miten meille kävi sitten? Ei siis menty ollenkaan tuota sorsajahtiin, että siinä kaikki oli valmiina ja piti mennä tuota niin Sorsajoelle. Mika ja Ossin kanssa oltiin jo suunniteltu hyvissä ajoin, että nyt Ossi on koko viikonlopu tai edellisen viikonlopun pannu ja siellä oli mukaus tullut alkoholittomat laakerit kylmässä siinä, mukava nauttia hyvän Mikan tekemän ruuan kanssa, mutta no mikä meni pieleen sitten? Herran Jumala, lauantai-iltana ennen sunnuntai sorsajahdin aloitusta, niin minä katson kamerasta, että ei herran Jumala, että siellähän on sorsaa niin hirveästi kaiken maailmat, siellä on kaikki penkat ja lavat täynnä sorsat, ei sinne enää mahu. Että nyt on parempi kyllä niin kuin jättää väliin, mutta kyllähän se nyt harmittaa, kun sorsajahti on vaan kerran vuodessa. Kyyhkyjahdin aloitushan on joka vuosi kuitenkin. Niin, kyllä. Mutta ei hätä ole tämän näköinen. Pitäjäksiä sitten vaan muuta toimintaa. Minä purin aamulla, ei lähettykään sitten, niin tavarat tonne kaappeihin ja söin eväät sitten yhdellä kertaa ennen aloitusta. Ja sitten me mentiin kebabille Mikan kanssa käymään siinä. Ja sitten mä ajattelin, mitä hän nyt tekisi. No totta kai mä sitten editoin videoita tuossa kyyhkyjahtia vielä ole. Ja kävin hankkimassa eläkeltä viime viikolla tämän trackerin G10-tutkapanna. Mä kerron kohta miksi. Koira on varmaan liittyy jotenkin asiaan, kyllä. Mutta sitten tämä, nyt nimittäin on se sorsa-avauspäivä ja kello on 16 ja minä naputtelen täällä sormien pöytään. Mutta kyllä sinne sorsalle ehtii. Onko joulukuun astihan niitä saa ennen niin. Juu, mutta se oli siinä. Mikä voi mennä pieleen, ei sen kummempaa. Nyt lähdetään eräkellarille, haetaan tämä sieltä ja sit kun palataan eräkellarista tänne, niin eikö se jonkunnäköinen koira sitten ole? Nyt me saatiin, Timo. No, kato nyt, kun se täällä... Pitäisikö oikein katsoa peilistä, niin se mikki tulee? No voit sattua, se on roikun noin rintakaan. Typerän näkö. Mene sovituskoppiin sovittamaan. No niin. Hei, kato kun... Multahan kysytty niinku useampia kertoja, että milloin Teemu ottaa koira. Joo. Ja nyt katsotaan, niin nyt on niinku semmoista alustavat... alustavat neuvottelut on käynnissä. Mikä laji? Siis mikä... Juu, eli se on alustava neuvottelut on käynnissä. Ensin pitää hankkia tai niin tuo... trackeri, panta, eikö niin? Kyllä. Eikö se ole ensimmäisenä? No se on nyt ensimmäisenä pitää olla niin. Panta. Niin mutta sitten tämä niin valjaita ja tämmöisiä ei vielä tiedä, kun niin. Mikä kokoinen se kato on ja niin edespäin. Mutta trackeri, G10, sitä mä tulin nyt kyllä noutamaan. Se on muuten itse asiassa G10 ollut nyt suosittu. Se niin. On kumminkin hintalaatuisuuden. No mä katsoin, käytiin niin kuin... silloin avaisessa tuossa juttelin sen niin trackerin joo, kanssa. Niin. Joo. Trackerimiehen kanssa. Niin. Se on hinta. Siis sehän kato, on trackerihän lausutaan siis Suomessa. Se on vähän niin kuin, siinä on silent T, trackeri. Eiks niin? Joo. Teetä ei sanota. Räkkeri. Räkkeri. Missä päin niitä on? Kato taas, tossa on meidän niitä. No se nyt on G10. Tää on nyt se G10. Okei. Joo. Itse asiassa tänäänkin näitä on tossa muutama tota mennyt, että tää on sillain tietysti, kun tää on tota, vähän pienemmän kokoinen verrattuna vaikka Jarteniksi. Akun niin. Kesto ei ole ihan yhtä hyvä, mutta tota, menee tommosella vähän, ehkä nyt ihan siellä kahta päivää niin kuin nuo jämptit on. Että. Se on jämpti näin. Tuota niin, joo, kun me katsottiin tätä mallia, niin tämähän on semmonen, eikö sitä kustannustehokas? Vajaa 600? No vajaa 600, 579 ja sitten kumminkin siellä on valmiiksi maksettu noin liittymät on täällä. Aha, selvä. Tässä on vuosi 29 euroa vuosi. Niin se toimii nyt vuoden? Kyllä. Asia selvä. Onko helppo asentaa? Minäkin saan sen. Alustavat neuvottelut käynnissä. Se on semmoinen niinku, se on semmoinen uusi konsepti joku. Se on niinku mettästäjien piiri. Älä, uusi konsepti. Se on helppo asentaa, eiks niin? Mehän myydään ammattitaitoa täällä, siis tähän tarvitaan niinku ammattilaisia. Ai teitte valmiiksi vai? Niin, kato. Ei, kyllä mä oon itse asentaa. No sä saat, mutta kato, meillä on aina niin, että kun tuodaan puhelin, niin me laitetaan aina... Niin se pannaan valmiiksi, joo, kato, niin. Sehän kyllä, kuuluu sitä hyvään palveluun niin, kuuluu sellainen. Kato, saa heti lähteä aamulla mettälle, että... Kyllä. Ei ole mikään vaikea. Asia, selvä kuulee. Semmoinen kun laittaa virran päälle ja sitten kokeilee ja sitten rupeaa lukemaan ohjekirjaa ja sitten lopuksi soittaa niin. Mulle sitten. Niin ja heti siellä on jahti aamuna vasta.
Joo. Kun lähes ollaan. Silloin. Yleensä se on WhatsApp silloin 5.30. Niin. Mikähän timppa tässä voisi olla? Mikä voisi olla, kun tämä käynti? Joo. Nyt alkaa kiinnipito, kun tuo irtipito. No joo. Vai onko se irtipito silloin? Ei, irtipitoaika. Irtipäästöaika. Joo. Tärkein ensin, eli tekniikka on sen verran. Tekniikan kaverita pitää olla ensimmäisenä tekniikka kunnossa ennen kuin ruvetaan koiraa ottamaan. Minä olen paljon katsonut sitä ruutua, mutta en mä pantoja käyttänyt vielä. Joo. Tämä on mielenkiintoista katoa. Tuo muuten Risto kyllä sanoi aika hyvin äsken, että nyt pääset niinku siihen niinku se seuraava polvi niinku ylöspäin. Aha, askel kato sinne kohti sitä huippua. Kun ei nyt vaan tulisi mitään pettymyksiä sitten. Joo, alkaa ne uudet pettymykset sitten. Niin, alkaa uudet, joo. Tästäkin voi tulla vielä pettymys tästäkin hommasta, mutta hei, hieno juttu. Joo. Tämmönen Teemulle ja kyllä. Me lähdetään harjoittelemaan, miten se toimii. Ei päästy lähtemään vielä, silloin Timolle joku tärkeä asia. Sulla on kumminkin niitä seuraajia sen jonkin verran. Toivottavasti. Niin, mitäs jos ne jos nyt tuosta koiratutkasta innostuu, niin annettais niille tämmönen Härkilän 120 fliisi kaupan päälle. Ai siis joka ostaa koiratutkan, trackerin. Trackerin koiratutkan. Trackeri. No, joo. Trackerin koiratutkan, niin saa fliisi kaupan päälle. No tää on tämmönen Härkilän fliisi. Tää on ihan... Ei huono. Siis tää on oikeesti hyvä, että tää ei oo mikään niinku flesu. Kaupan teki sen tämmönen. Joo. Nyt koiratutkaa äkkiä ostamaan. Tää on sillä mukava tää tämmönen hiljainen kato, kun hiipii joo, sinne. Joo, ihanaa materiaalia, kyllä. Joo. Niin onkin. Joo, tämä tarjous tuli nimittäin justiin se, kun minä olin tuo hankkinut. Mä en saa tollasta. Kiitti. Joo. Mutta seuraavat saa, eikö niin? Näin on. Kauanko tämä on voimastainen kampanja? Odotan nyt. Olisiko se siihen sitten... Niin, kauan kun tavaraa riittäisi aina hyvä, kato, niin voi lopettaa milloin vaan. No joo, se on meillä kyllä sadalle ensimmäiselle. Sadalle ensimmäiselle? Niin. Aika hyvä. Lähtee tuonne reissuun, niin tähän menisi niin... Täällä karhuja. Kyllä pitäisi mennä käymään. Miesten laji. Tosi miesten laji. Mä lähden nyt asetelemaan näitä ja lähes sinne miesten jahtiin. Niin Mut joo, on joo. Hyvän näköinen. Joo. Takki myös. Kyllä. Jes, siellä sillä. No niin, nyt meillä on koira tässä. Ai. Sulle laitetaan kuule, hei niin tää panta. Nyt minä otin siis koiran. Meillä on sulle panta, katso. Hyväksytty, sillä voidaan mennä eteenpäin ja nyt vaan putua sitä sitten. Niin kuin on monta kertaa nyt ollut videoilla, että milloin Teemu ottaa koiran, nyt mä otin sen sitten. Ai että, tämä on kiva juttu. Teemu! Mitä? Et sä voi noin tehdä. Mitä? Se on mun koira. Ei mä voi ottaa sun koiraa. Ei tää näin mene. Ei tää näin mitä, mene. Mitä? Et sä voi ottaa mun koiraa. Voi hemmetti. Siis mä olin aivan varma, että niin kun ottaa koira, niin minä otin tämän koiran. Se tuntuu niin kuin, että mä tiennyt muita koiria, mikä mä voisin edes yrittää ottaa. No joo, ei sitten. Mutta hei, mulla olisi tämmönen ylimääräinen sitten, kun mulla ei kerran, mä saanut koiraa otettua, niin... Otetaan. Tehdään sen uusi konsepti. Kato, kun mulla on nyt panta ja sulla on koira, niin kato, kun mä en muutenkaan ole semmonen, tai tykkään toki koirista, mutta en mä millään sitä vaivaa niin kuin jaksa, mitenkä paljon sitä pitää huolehtia ja kaikkea. Mutta ei mulla ole aikaa sellaiseen, että se koira ei voisi hyvin, jos mulla olisi koira, koska mä en kerkeä keskittymään riittävästi. Niin tehdään sinne konsepti, että kun sulla on koira ja niin mulla on panta, niin pannaan tämä sulle, sun koiralle. Mm. Ja sitten niin mulla on semmoinen käyttöoikeus tähän koiraan. Eiks niin? Mettää voit lähteä. Mettää voi lähteä sillä tavalla, että mähän pelkään, että mä kenenkään koiraa voi niin kuin lainata. Eihän mä uskalla mennä semmoisen kanssa mihinkään, mutta tuut säkin mukaan niin kuin sitten oppaaksi hänelle, kun mä käytän mun ottokoiraa. Eiks niin? Joo. Juu, hyvä. Ruvetaan asentamaan. No niin. Eiks niin? Kato, mikä katsotaan, mikä täällä on. Mä en oo koskaan tämmöstä asentanut, mutta timppa sanotaan, että on ihan äärettömän helppo homma. Että siinä ei ole mitään ongelmaa muuta kuin, olisikohan tää kannattanut ladata ensiksi? Niin sitä ei ole ladattu. Eihän tää ei tietenkään, kato, eihän mä sitä hoksannut, mutta pannaan se heti lataukseen nyt niin, tai kun lähdetään käymään tuolla mettässä. Mistäs tämä niin kuin, niin pannaan lataukseen? Niin, sukupuolien minä luen ohjeita ja... Minä tutkin täältä jostakin, täällä on joku reikä, mihin se laitetaan. Tuollahan se on. Asianmukaisestihan se on täällä. Powerpunkin siihen saadaan heti se pidettyä tässä. Nyt se rupesi lataamaan. Hieno juttu, pannaan tuo tuonne. Kato, mulla on muuten näitä sitten tällaisia. No niin. Näitä arvontaa. Onko sulla tällaista? Ei oo. Minkäänlaista? Mulla on semmonen... Niin se naru. Siimaleikkurin siima. Niin sä oot tehnyt semmoista se. No sehän käy. Sehän käy. Tarvitsetko tämmösen? Joo. Vai tää menee kato... Siis se on varmaan parempi. Se niin. Menee kaikki. Tämä. Sitten on myös tämmönen pikkusempi. Kumman sä haluat? Pitemmän. Ole hyvä. Kiitos. Nää loput mä arvon tuonne.
Instagramissa sitten tuli juttua aikaisemmin, en tiedä mitä se on tilanne tällä hetkellä, mutta nyt varmaan sitten sun puhelin esille. Et voi mennä. Laitetaan tuo kiinni ja... Joo, kyllähän se on niin kuin aina metsästelijä, metsästäjä, jolla ei ole omaa koiraa, niin ehdottomasti on hyvä tuntea ja olla väleissä tämmöisiä koiraomistajien kanssa, että pääsee jahtiin mukaan ja kannattaa pitää hyvät välit koira-ihmisiä. Nyt varmaan sitten sieltä jostakin painetaan. Tee sä. Tota. Varmaan laitteet on se, mitä pitää painaa, veikkaisin. Mitä hipotus syöt? Tekee? Se syö jotain. Lisää plussa. Laitteet. Missä sä näet laitteet? Tracker light. Lisää laite. Täällä on jossakin joku viivakoodi varmaan. Oi, kuoli Nokia. Nimi? Hikotus, eikö niin? Mistä nimi Hikotus tulee? Se on siitä elokuvasta. Niin. En muista nimeä. Mikä sen nimi on se elokuva? Miten koulutat lohikäärmeesi? Rotu, muu koira. Vehnä terrieri. Onko sellainenkin olemassa? On. Tuuksä kuule taas mun syliin, kun sä oot mun ottokoira. Se on naapurin koira. Täällä ei ole mäyräkoira. Ei ole mäyräkoiraa. Mäyräkoira, karkeakarvainen, siinä on kolmantena. Sieltä. No niin, väri. Haukkuhälytysraja. Haukkuhälytys, kun vähintään 10 haukahdusta minuutissa. Joo. Mä nyt laitoin kaikista pienimmän, niin. Koska mä en tiedä, mitä se tulee tekemään siellä. Elä mun linssiä, hei se nuolee mun silmälaseja. Tämmöisiäkin vaivoja voi olla koiran kanssa, että silmälaset. Haluatteko tietää, mitä se oli tehnyt viikonloppuna, kun mä olin kattoo Kaija Koot Helsingissä? Jotakin pahaa. Tietenkin. Oh no, onko se syönyt sun... Sun kamera on aivan syöty. Toimiiko se vielä kaikki? Ehkä. Mä en ole vielä kokeillut. Onneksi tuo suoja ollut siinä päällä. Että ei ole mennyt nuo... Niin, mutta tuollakin on. Ai. Mutta ei ole päässyt linssiin. Hyvä. Niin tähän pitää hankkia sen valjas vielä sitten, eikö niin? Niin pitää. Jaksaako sä kantaa sitä tänne? Sitten vaan eteenpäin. Nyt se on siellä. Käännä tuosta tuo on-asentoa. Noin. Se varmaan voi olla vaturissa samaan aikaan. Mies nyt vähän sen maahan taas syömään tämän ylimääräistä. Tämä on uusi ryhmä. Tässä on semmoinen tehnyt. Hautala Hunting Eeriko. Oho. Kun eihän mulla nyt ole mitään luita, kun ei mulla ollut viime kautena koiraa, niin... Nyt kohta rupeaa olemaan niin lihaa pakkasessa. Haluatko? Juu. Juuhan. No missä se trackeri nyt täällä, kun mä sammutin sen? Päivitetään heti tuon. Kun laite on käyttövalmis, vilkkuu vain vihreä valo 1 sekunnin välein. Noniin. Joo, Hikotus on Oulussa. Hikotus on Oulussa? Hikotus on Oulussa. Miksi se sinne on mennyt? Tää ei kovin tarkka nyt tämä paikannus. On 300 kilometrin päässä. Ei oo pahaa. Ei. Tätä ei saa GPS-signaalia varmaan. Painaanpa se tuonne ulos vähäksi aikaa. Joko rupee löytymään? Nyt ainakin vilkuttaa oikein täällä. Hei, nyt me ollaan samassa paikassa. Noniin, hienoa. Yes. Saatiin GPS-signaali tuolta, kun ei tämä metallikontti kato, niin täältä mitään GPS-signaalia tuu tuota. Nyt siellä vilkuttaa vihreitä ja olemme täällä. Jep. Kyllä. Hienoa. Se toimii. Nice. Se toimii. Nyt vaan viritämme sen koiran kaulaan. Otapas meidän koira. Se oli vaan huumoria. Kauhea omistushalunen, joo, sä oot tuosta koirasta. Ai että, nyt on kuule komeen näköinen, hei. Korivaa vähän. Nyt tulee oikein mettäkoira sitten. Niin. Mut se liivi pitää vielä hommata. Liivi pitää vielä hommata, joo. Eikö se ole, sehän on tracker täytyy se. Anna kuva viereen, että minkälainen liivi pitää vielä hommata sitten tuota. Hei muuten semmonen tähän väliin, että onko sulla jo tuo Repote uusi tekninen paita? On. Näkyy olevan. Kato kun Mikalle hommasin tähän liian pienen versioon, niin mä ajattelin, se oli hauska idea niin kuin vitsinä, mutta sittenhän se totuus paljastui, koska ei se mahtunut sen päälle, että pitää vaihtaa vielä. Että terveisiä Repon naisille Evelle, että lähetään nyt vielä kerran tulemaan tämmönen samanlainen, mutta M-koko. Sä kyllä epäilit silloin vähän, kun mä tämän tilasin, mutta niin epäilin minäkin, mutta... Laita tulemaan vielä Mikalle M, niin katsotaan, arvotaanko tämmönen vai palautellaanko vai mitä tehdään, mutta näin se on. Nytkö se on siellä? Näytäs nyt. Juu, nyt on hieno. Kyllä. Hei, onko sulla muuten räkkärin lippistä? Ei. Kato, mä oon saanut jostakin nämä, en muista mistä, mutta sä saat valita. Varmaan räkkäriltä mä oon saanut nämä. Vihreä vai oranssi? No
Ai kauhea, mikä valinta. Tämä on parempi, ota molemmat. Ei täytyy miettiä. Kiva, kiitos. Tätä vuonna tämä oma. Minä sain. Niin, tämähän on katuuskottavaa sitten, kun tämä on monikäyttöinen esimerkiksi, tota, kun sä meet jahdissa, kun huutat, että minä sain ja tämmöinen. Mutta kun sä meet tämä päässä esimerkiksi, tota, niin ajattele tilannetta, kun on ensimmäinen hirvi aloituspäivä ja siellä on se nuotiolla kaikki siinä sitten ja siellä on porukkaa paljon ja muuta. Sä vaat tämän päähän ja meet sinne sisälle ja huudat ensimmäisenä, että minä sain. Ja kaksi olisi merkitys sillä. Koiralla on panta, eikä se yhtästä vierastanut ja meidän pitää ottaa se vielä pois ja panna lataukseen, niin sitten päästään hokeilemaan tuolla maastossa, koska nyt koiraa saa pitää irti. Mikä ikäinen se on? Vähän päälle 9 kuukautta. 9 kuukautta. Ekaa kertaa mettään katsomaan, että siis irti. Pannaan tuo sinne kiinni, se rupeaa lataamaan. Siinä sammutuksessa oli joku hippokonsti. Oliko? Oli, ettei se vahingossa sammu. Laite sammutetaan virtakytkimestä kiertämällä vastapäivään 1,5 kierrosta rauhallisesti noin 5-10 sekunnin ajan. Rauhallisesti? Ei se oli mulle, vaihda se käännä sää. 2, 3, 4. Kato, onnistuit. Nyt siellä palaa punainen valo ja laite latautuu. Joo, olemme valmiita. Sitten mettään. Jee jee, hikotus mennään. Oho, ei se kerkeä silloin ruokatauko. No kun ei se ole saanut aamupalaa raukkaan. Niin, kun onko nälkä? Tosi kiva, jos siitä loppuu akku, koska se otettiin justiin paketista pois ja nyt se on ollut vaan autoreissumatta. On se nyt pian tunnin ollut. Niin. Eikö se tää sen varauksen sitä sovelluksesta? Paljon siellä on virtaa? Näinkö? Kyllä mä uskon, että siellä näkyy jonkunnäköinen. 53. Kyllähän se nyt kestää tuntitolkulla jo. Yli puolilla on akkua, niin kyllä sen kanssa pärjää. Laitoinko se sen päälle? Joo. Siinä menee toki hetki, kun se pääsee verkkoon ja löytää kaikki. Mitenköhän mä hoksanut laittaa sitä eilen latauksena? En tiedä. Eikä sinäkään hoksanut sanoa. Taas kahdenlaista tuo porukka. Tää alkaa vihreä sekunnin välein taas sitten vilkuttamaan, kun se pääsee verkkoon. Siis kun toisaalta tätä hetkeä on odottanut niin kuuta nousevaa, mutta... Ja nyt on ihan kauhuissa. Niin. Mitäs pannaan vaan nämä vehket tuonne autoon ja lähdetään vaan pois? Sanotaan vaan kaikille. Niin jo. Hyvin men. Hello. Nytkö lähti? No ainakin se tuli tänne. No niin, nyt olemme. Näekö mäkin vielä sitten? Mä ainakin näen sut. Kyllä täällä on nyt kaikki. Hieno homma. Täällä ollaan hikotus, Teemu ja Mimmi Brändi. Ai sun Mira lukee täällä. Kuka se on? Kuka se on? Mä jätän nyt tämän sun piuhan tänne. Minkälainen pää siinä oli, että kun mä hukkaan sen piuhan? Se on semmonen erilainen, ei ole mikään uspipää, vaan semmonen, mitä älä hukkaa sitä. Juurikin näin. Tuo pitää vaan päästää irti nyt siitä sitten. Ei se ainakaan läpi tuu. Oi juttu. Nyt totuuden hetki varmaan sulla on. Sun pitää päästää nyt irti sen. Joo. Päästä. Voi. Sinne läksi ne. Nyt saa mennä, ei tarvitse olla tässä. Tota ihmeessä, että nytkö saa mennä. Kyllähän tää on ihan hirveetä päästä tuonne suureen niin, maailmaan. Mutta kun se on niin onnellinen. Niin, se on varmasti. Koira tykkää. Omistaja on kauhuissaan. No, ensimmäinen reissu kun on takana, niin helpottaa. Ja... Nyt se meni uni, että mä en näe sitä. Pannaan tuohon viereen tuo hikotuksen sijainti ja näkyy meidän sijainti ja jäädään seuraamaan tilannetta. Nyt sen pitäisi vaan uskaltaa lähteä, eikä odottaa sua. Mm-hmm. Miten sitäkin pelottaa? Vissiin päätti, että tiellä on kiva. Ei tarvitse tota katsoa koko ajan, kun se me nähdään se vielä. Se on 10 metrin päässä se koira. Ei hätää. Ei me nähdä sitä. Muista hengittää. Ja ajattelin se tilanne, kun se lähtee jonkun kauriin tai jonkun peuran perään ja tuota, niin se painaa 3-4 kilometriä tuonne johonkin. Niin. Miksi tää päivittää vaan minuutin? Vaihdaa se siihen nopeampaa, sitä asetuksesta. Seurata väli, 10 sekuntia. 15. 15. Nyt se haukkuu jotenkin. Se varmaan oli aio kiinni. Ojaan kiinni. Tuli se ojasta yli kuulemme, että hei! Tunnetko sä sen käsialan haukussa jo, että... Ei vielä, kun on niin vähän.
pelkään, että se haukkuu, että missä mamma se on. Niin, että se haukkuu sitten tuolla hukassa. Joo. Olen eksynyt. Mitähän lähti nyt oikein niinku... Kyllä, mutta panta toimii ja koiran sijainti on tiedossa ja niin edespäin, että tähän asti kaikki hyvin. Onko tää joka kerta sama muisto? Niin, että se ei lopu ikinä. Aina sama tunne. Että... No. Niin se on kauhean huoli, että saanko mä sen pois. Koko ajan. Loppuu, että siihen asti, kun se saa pois. Mm. Ihan kamala. Niin joo. Tämä on sellaista hauskaa ja mukavaa, että joo, ja nautitaan. Nautit oikein koiran omistajana, kun saa laittaa ekaa kertaa. Niin ihan hirveä kauhean. Onkohan muilla tämmönen? Kyllä mä luulen, että niillä on, mutta ne on vaan tottunut. Niin. Onneksi ei ahista. Ja en mä todellakaan pysty pitkään aikaan olemaan niinku aseen kanssa. Niin joo, ei pysty keskittymään ollenkaan siihen asiaan. Ei saa. Näin mukava se sitten on, että kauhean hauskaa. Kuka ei toivoa, että kun pääsee äkkiä pois. Koira autoon ja kotiin. Sohvalle maatepeiton alle. Niin, turvallisesti. Otan ne mun Mikalle. Sun Mikalle. Mun Mika, siis niin. Se on mun puhelimessakin mun Mika. Niin, sun Mikalle tuota viestiä. Mun pitää antaa mun Mikalle viestiä, että tulee tota hokelemaan sitä paitaa. Mä lähden kotiin karkuun. Kauheessa, minäkin olen vastuussa tästä touhusta. Vaikka mä en ole. Kato toinen. Ne ei pidä minusta. Kyllä siinä jotakin niin kuin aina mielenkiintoista on, kun se aina menee tästä pätkää ja haukkuu. Ja taas ihmettelee, että kyllähän siellä kato voi olla jotakin. Tai melko varmaan onkin jotakin. Eikä se en taas usko pätkää. Eikä se nyt vaan niin kuin innoissaan vaan haukuja me veneään johonkin päin. Tai voiko se niinkin tehdä? No niin, nyt palaa omia jälkiä. Joku. Palaako? Juu, palaa takaisinpäin. Nyt se tulee tänne. Otetaan se kiinni ja sitten pois, eikö niin? Koira kainalo jää kyseinen jokin. Kyllä, nyt on kaikki hyvin. Mutta ihan hyvä tuommoinen 400 metrin pisto, jos nyt tulee takaisin. Niin... Joo. Se on ihan hyvä ensireeni. Niin. Ja sitten voi torstaina tai viikonloppuna. Niin. Ottaa sitten uudemman eikä kerran. Eikä sitä voi heti niin kuin. Eikä, en minä tiedä. Mulla ei ole mitään kokemusta aiheesta ja mitään tietoakaan. Meinaatko sä tulla meidän? Seuraan kaksoishirvikisoihin. Ensi viikonloppuna? Niin. Eh. No. Ehkä tuu hirvikokouksenkaan. No ei. Eh. Tuuksä hirvijahti? Eikö me niin sovittu, että mennään puolikkaalla. Onko meillä video päällä? Oh. Nyt se on video. Nyt se on videolla jo. Tulee joo. Mutta mä en ole paikalla siellä, niin sano sä sitten, että olen tulossa ja puolikkaalla sinun kanssa. Kuuliks sä? Joo. Hyvä. Läsnä. Nyt siellä ei pyörimään tuohon jotakin. Katoitko sä kelloa, koska me päästettiin se irti? Hänhän täältä kato kätevästi, kun mennään jälkipeleihin. Sitten täältä kelataan. 10:25. Mm. Niin se on nyt puoli tuntia ollut reissussa. Mm. Todellakin voidaan ottaa kiinni. Niin joo, kyllä nyt on hyvä jo. Ei hermot kestä nyt pitempään. Nyt kato sitten, kun saa sen kiinni tuosta, niin hirvittävät. Ihanaa, hyvin meni hienosti ja sitten... Sitten tuota niin, pantalatauksia illalla uudestaan. Ei pysty. Keskiviikko. Nyt se on aina, kun pienikin hetki on, niin aina koiran kanssa mettää. Kyllä se kuule tulee sitä nyt takaisin. Joo, ihan hiljaa. Minkä takia? Niin kuin älä nytten luo uskoa. Luon uskoa, juu. Mitä toivorikkautta nyt? Ei saa menettää toivorikkautta nyt. Kyllä se tulee vielä. Se kato pian mönkii tuolta. Ja... Mutta... Se vauhtikin on tippunut nyt puoleen, että on kyllä poika jo väsyksissäkin tuosta. Onko sä lenkittänyt sitä kuinka millään, että olisi juossut oikein? Niin? Reipasta puolen tunnin-tunnin lenkkiä vedetään 3 kertaa päivässä. Sinäkin itse? Niin, mieti sitä. Hyvin kauheeta. Siis, silti mä oon vaan lihoinut. Pitäisikö mun ottaa kato koira, niin, mun laihutusprojekti, niin se paranisi. No. Sehän meni tästä yli. Mm. Ollaan just sen jäljellä. Nyt sen pitäisi tulla. Tule. Sitten alkaa kauhea koirakielellä puhuminen, eikö niin? Sen lässyttäminen. Joo. Hyvä. Siis sä oot psykopaatti, jos sä et lässytä. Joo. Se on vielä pahempaa kuin se vauvalle puhuminen. Niin kuin ihmislapselle. Joo, niin on. Niin on. Tässä pitäisi olla ihan tosi. Nyt kuuluu ääni. Hei, rakas!
Hei muru! Ihan ihmeessä, että mitä? Mitä se siinä on? Hei! Hei muru! Oliko kivaa? Noin! Oliko kivaa? Hienoa! Nyt ollaan, nyt on kaikki onnellisia. Hieno homma. Voi voi. Helpottiko? Joo. Minua kanssa. Koira tässä. Hieno homma. Lopetamme testin tähän ja ensimmäisen kokeilun tämän kanssa. Ja menkää seuraamaan Mimifriendin YouTube-kanavaa. Siellä tulee lisää koiran kanssa harjoittelua ja metsästelyä videolle. Eikö tulekin videoita sitten? Tulee. Hyvä. Tämä on loppu tähän. Hei hei. Oiko kivaa. Mammalla loppu hyvin, kaikki hyvin. Mulla ei ollut yhtään kuin aika kauhean.